Hyvää huomenta kaikille minunkin puolesta ja on kiva nähdä täällä niin paljon nuorta joukkoa, joka ei ikinä vanhene. Mutta jonain päivänä tietysti jotain pitää tehdä, joten nyt jaan teidän kanssa hieman myös siihen liittyvää tietoa. Eli tätä päivää varten poimin erikseen meillä 2014 Suomesta ja Englannista kerätystä aineistosta englantilaisten ja suomalaisten tulevaisuuskuvia siitä, miten vanhukset pitäisi muun muassa vuonna 2025 suurin piirtein hoitaa näissä kahdessa maassa, mutta se ei ole täällä päivän teema, mutta halusin sen ottaa ihan siitä syystä täällä esille, kun on kuitenkin kyse RAI-seminaarista. Eli minulla on ilo ja kunnia omasta puolestani tulla tänne ja kunnia sen takia, että olen nyt 25 vuotta yrittänyt jotenkin päästä selville siitä, mikä on julkisen ja yksityisen sosiaali- ja terveydenhuollon tila, erityisesti nyt terveydenhuollon tila tässä maassa ja vähän muuallakin. Ja täytyy kyllä sanoa, että kun 95 vuonna aiheesta väittelin, niin ihmiset sanoivat, että tämä oli aika turha aihe, että olisit valinnut jonkun muun. Eikä siinä kovin montaa pyyntöä tullut siitä aiheesta puhumaan ennen sitten 2000-luvun puoliväliä, kun rupesi tapahtumaan. Ja se kertoo tietysti siitä, että ensinnäkin aihe on vähän vaikea, sekä ideologisesti että ihan noin tutkimuksellisestikin. Ja nyt tähän on tullut sit monia muita liikkuvia tekijöitä sen jälkeen, ja näistä yksi on tietysti tämä kansalaisen rooli, joka on nyt sitten vasta rantautunut meille 30 vuotta matkattuaan Euroopassa ja vähän muuallakin. Eli tämä keskustelu valinnanvapaudesta ja kansalaisen osallistumisesta palveluiden tuottamiseen ja erityisesti, mistä minä itse olen kiinnostunut siitä, että miten ihmiset itse olivat yhdessä ammattilaisten kanssa tekemässä niitä itseä koskevia muun muassa hoitopäätöksiä. Mutta mennäänpä asiaan. Minulla on ymmärtääkseni noin 45 minuuttia aikaa. Pitääkö paikkansa? Hyvä, kiitos. Nyt kun me puhumme valinnanvapaudesta, niin meidän pitää ensimmäinen asia ymmärtää tässä suhteessa. Käsi ylös, kuinka moni teistä on joskus mennyt kauppaan ostamaan jotakin tiettyä tuotetta, mutta on tullut ihan jonkun muun kanssa sieltä ulos. Hyvä me olemme erittäin rationaalisia siis valinnoissamme. Kollegani meni ostamaan muun muassa valkoista pahdinta, joka aukeaa alapuolta, tuli keltaisen kanssa takaisin, joka ei aukea alhaalta. Että ei se koulutuskaan sitä viisautta aina tuo. Mutta tämä on keskeinen kiista tällä hetkellä, ja myös taloustieteen puolella tämä asia kiinnostaa. Taloustieteilijät tulemme tässä suhteessa hieman jälkijunassa, koska he ovat lähteneet ihmisen mieltä katsomaan sitten osana näitä taloudellisia valintoja, ja osa teistä ehkä tietääkin tämmöisen käyttäytymistieteellisen taloustieteen viimeisimmät löydökset, joissa pyritään ihmisten käyttäytymistä ohjaamaan myös tuotevalikoimien esille asettamisella toisella tavalla. Esimerkiksi, että Lontoossa pormestari neuvoi pikaruokayrittäjiä niin valitsemaan salaattia ranskalaisten sijaan, saavat kannusteita siitä ja niin poispäin. Kaikkea tällaista voidaan tehdä. Mutta lähdetäänpä siitä, mitä on preferenssi. Se on siis mieltymys. Meillä jokaisella on jotakin mieltymisiä. Me tahdotaan jotakin, jonka tahdon seurauksena me syntyy joku valinta. Sikäli kun se on mahdollista tehdä. Nyt pitää muistaa, että se on mahdollista tehdä. Kun me puhutaan valinnanvapauslaista, me käytännössä yritetään lisätä myös poliittiselta taholta, huomatkaa, niitä mahdollisuuksia valita. Nythän meillä ei käytännössä ole kovin paljon niitä mahdollisuuksia ollut valita muuta kuin nyt 10 vuoden aikana on lisääntynyt tietysti yksityiset markkinat, jotka pyrkivät koko ajan tarjoamaan niitä valinnanvapautta niille ainakin, joilla on joko vakuutus tai sitten ylimääräistä rahaa, millä ostaa. Mutta on paljon myös muita tapoja organisoida tätä asiaa, on myös paljon myös muita tapoja järjestää näitä asioita, ja niistä mä vaihdan teidän kanssa vähän myöhemmin tässä aamupäivän aikana vielä ajatuksia. Eli toi poliittisesti preferoidusta vaihtoehdostahan tarkoittaa sitä, että jos me katsotaan maailmalla sen kaltaisia asioita, että onko joissakin maissa vapaaehtoisesti mahdollista luovuttaa elimensä johonkin tarkoitukseen ja ei, niin nämähän vaihtelee maitta ja tämäkin ohjaa jo sitten niitä meidän mieltymyksiä tai pyrkimyksiä tehdä jotain valintoja myös tässä suhteessa. No, kaikista tärkeintä tässä on huomata, että ne valinnat ruovat raamaan myös tarinaa. Ja se tarina, mikä siitä luodaan, niin sehän luodaan sen mukaisesti, että se valinta, minkä me teemme itse, me kerromme muille läheisille.
Yleensä jos jollakin on jotain vaivaa, niin ne tiedätte, että läheiseltä kysytään, onkohan mulla verenpainetta, pitäisikö mennä lääkäriin, ja siitä se sitten lähtee. Ja myös kaikki tieto tulee hyvin läheltä. Me yleensä niin kun keskustelemme uuden kanssa, opimme tarinoista ja uskomuksista siitä, että miten asiat menevät. Ja silloin lopulta me päädytään siihen, että mikä se valinta on. Jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin meillä on hyvin vaikea valita täysin siis ulkopuolisena puolueettomana mitään valintaa ilman, että meitä informoidaan, koska meillä ei riitä se tietämys kaikista vaihtoehdosta. Kollanit Yhdysvalloista sanoivat, että siinä vaiheessa, kun vakuutusmarkkinat aikoivat siellä meneen oikein villiksi, niin ja siihen tuli väliin tulevia tekijöitä, eli useita tahoja, jotka tarjoavat teille vaihtoehtoja, niin kollegani totesi eräs Georgia Techistä, että mä oon jo aikaa sitten luopunut toivottavasti, että mulla olisi joskus aikaa edes miettiä niitä kaikkia vaihtoja ja punnita, että mikä näistä minulla olisi paras, joten minä pyydän sen palvelun joltakin, joka sanoo, mikä näistä on paras, jolloin luodaan taas uudet markkinat, huomatkaa. Eli se tietämys ei välttämättä ole aina niin kuin varmaa. Ja mikä valinta? Nykyään meillä on aika monissa maissa myös käytössä se, että näitä rankataan, näitä palvelun tuottajia sitten vähän samalla periaatteella, että 5 tähteä, kun kävi Hiltonista tai jossain muussa vastaavassa hotellissa, ja sitten sen pisteytön mukaan pitäisi valita. No, tämäkin on osoitettu tutkimuksessa selkeästi, että mitä enemmän valitaan sellaisia henkilöitä, joilla on kova pisteytys esimerkiksi omassa ammatissaan, niin pitää muistaa, että he eivät ole myöskään ottaa aina niitä riskejä, joita joskus tarvitaan muun muassa lääketieteellisissä toimenpiteissä, voidaksemme edetä siellä tai pelastaa ihmishenkiä. No sitten, useimmiten etäisyys on tärkeämpi kuin hoidon laatu. Tämä on nähty Suomessa. Me lopetettiin esimerkiksi vuonna 2006, kun me kerättiin ensimmäinen aineisto, siis Suomesta, joka koski kansalaisten terveyspalveluvalintoja, ja sitä, sillä matkalla ollaan edelleen. Eli tämä aineisto, mitä mä jaan teidän kanssa, on nyt siis vuodelta 2014 Suomi-Englanti. Niin silloin meillä oli etäisyyskysymys kyllä kansalaisille, mutta me pudotettiin se pois, koska se oli täysin irrelevantti. Me havaittiin tämä asia aika nopeasti. Helsinki-seudun alueellahan jo eräissä kunnissa niin onkin niinkin pitkä matka terveyskeskukseen tilastollisesti kuin 150 metriä, että siinähän nyt aika huonossa kunnossa saa olla, että jotain apua saa, kun mikä tahansa palvelutuottaja on niin lähellä. Että se etäisyys on aika suuri tekijä joissakin tapauksissa. Ja Englannissa havaittiin se, että siinä vaiheessa, kun ihmisille neuvotaan, että jos te menette lähimpään pisteen ja voitte kuolla, niin sitten kannattaa mennä siihen toiseen. Niin sitten ihmiset rupeaa valitsemaan vasta sen toisen, mutta ensin menee sinne, missä on lähin. Joten tämä asia meillä on suhteellisen hyvin tiedossa. No mä kerron kohta noista terveysbudjettiasioista, mihinkä Minna-Liisa tässä viittasi, ja se on tällä hetkellä todellakin aika tärkeä topikki joka puolella. Eli nyt sitten, miten voin valita, jos ei tiedä mitä valita, luodaan neuvojen markkinat, tästä jo mainitsin, mutta valitsen paremman kenen kertoman, eli tämä vaikuttaa aivan olennaisesti, ja tämä on yksi asia, joka käytännössä synnytti mun oman teorian, tämmöisen luottamuskuiluteorian julkisten ja palvelujen laadusta 90-luvulla, ja nyt te näette, että kuinka hidasta tämä on tutkijoilla, joka ei pääasiallisesti tutkimustyössä, eli en ole tutkimusprofessori, vaan joudun sitten opettamaan, tai pääsen opettamaan, mikä on, kunhan se nyt ottaakin, riippuu vähän tilanteesta, niin se ottaa vähän aikaa, kun pääsee näissä asioita eteenpäin. Mutta sen perusidea oli hyvin yksinkertainen, ja se oli se, että ihmettelin kovasti, kun sama henkilö, tämmöinen iäkkäämpi ihminen, meni ensin terveyskeskukseen ja sanoi, että kyllä on niin surkea palvelu, että kun ei saa mitään apua, ja kuinka ollakaan pari viikon päästä meni uudestaan yliopistolliseen keskustaraan, ja hän sai aivan loistavaa palvelua, kyllä niin upea lääkäri ja näin poispäin. Sanoin, mitään muuta ongelmaa ollut, kun se oli sama lääkäri. Eli toisin sanoen kansalainen itse luo ne käsitykset siitä, mikä se palvelun laatu on. Ja meillä on tällä hetkellä terveyskeskuksessa tyhjiä aikoja, mutta ihmiset kuvittelee, että sieltä ei saa mitään, jonka jälkeen sanotaan, että se on huonoa. Ja tämä on aivan olennainen tekijä silloin, kun me arvioimme näitä palvelujen laatua. Ja mä oon monta kertaa, multa on kysytty, että no kannattaisiko meidän kunnassa yksityistää. No mä sitä, miten te olette ajatellut ratkaista? Kysytään yli 60-siltä. No mä tiedän, että se vastaus on 60% ainakin ylittäin sanoa, että ei kannata. Mä sitä, mitä sä sen voit tietää? No mutta ehkä nyt se mittaus, jos katsotaan, sitten se oli 63,5%.
Eli toisin sanoen se pointti on se, että sä opit jonkun käsityksen, jonka ohjaamaan sä arvotat. Sen ei kansalainen, joka yleensä Suomessa on asunut, niin se ei ole käyttänyt yksityisiä palveluja, se ei voi tietää, mitä se maksaa. Ei se edes tiedä, kuinka paljon maksaa julkinen palvelu, kun se verovarojen kautta tuotetaan. Joten hän lähtökohtaisesti lähtee siitä, että joku on kallista, kun joku on hänelle sen kertonut, ja hän ei tiedä itse arvottaa sitä valintaakaan näin poispäin. Eli tämä on todella monimutkainen asia, eikä suinkaan helppo, mutta ei sitä. Sä pidä sanoa, etteikö sitä kokeilla kannata. Eli toisin sanoen, aina joku vähän valitsee sun puolesta. Eli nyt sitten me tietenkin tiedetään sekin, että meillä on tämmöisiäkin tapauksia, joissa Savonlinnassa aikoinaan oli, siitä on monta kymmentä vuotta aikaa, niin henkilö, joka sanoi, että ainoa paikka, missä saa hyvää palvelua Helsingissä oleva yksityinen sairaalamasta, ja mihin se perustuu. No eihän sitä nyt voi mennä julkiselle tietenkään. Ja sitten kun katsotaan taustaa, hän oli yrittäjä, hän ei ollut ikinä ajatellutkaan, että julkinen voi tuottaa mitään hyvää. Eli häntä ohjasi hyvin voimakkaasti tietty uskomus ja ideologia siitä, miten asiat pitäisi tehdä. No täällä minä, Liisa, viitas nyt tähän potilas-kuluttaja-asetelmaan. Tässähän on taustalla hyvin vahvasti sellainen myös filosofinen ajatus, että ihminen todella pystyy tekemään valintoja elämässään. Eli mennään jo vähän niin kuin voisi sanoa filosofisesti se eksistentialismi, että kun on vankilassa, niin ei se haittaa yhtään, kun on pään sisällä vapaa, jos sen oikein äärimmilleen vie. Eli toisin sanoen valinnanvapaus on siis todella mahdollinen, mutta taas toiset lähtee siitä, että yhteiskunta rajoittaa jo tavalla tai normeilla, säädöksillä, jollain tavalla nyt sitä valinnanvapausta. Ja nyt me ollaan siinä keskustelussa, että kuinka paljon suomalainen yhteiskunta on sitten rajoittanut tätä valinnanvapautta. Mulle ei ole ihan vielä selvinnyt se, että mihinkä tällä pyritään siis ihan loppupelissä sillä valinnanvapaudella. Että halutaanko me lisätä aidosti ihmisten hyvinvointia ja mahdollisuuksia sitä kautta vai onko tässä jostain muusta nyt sitten kysymys. Mutta tähän yritän nyt vastata jonkun verran ainakin. Kuluttajakaan siis ei ole aina rationaalinen, me tiedetään tämä varsin hyvin, ja nyt tuo esimerkki on sinänsä hyvin avaava, koska ei me mielellämme tietenkään mitään sellaista tarjota toiselle, joka tiedetään itselle olevan vahingollista, mutta niin se vaan tahtoo olla, että lääkkeitä tarjotaan, vaikka tiedetään, ettei niitä itse haluta edes käyttää. Ja tämä ei nyt vaan liity yhteen ammattikuntaan, tämä liittyy kaikkeen tähän toimintaan, mitä meillä on. Eli nyt tullaan sellaiseen isompaan kysymykseen, josta mä olen pikemminkin huolissani tällä hetkellä, kun meillä on julkisen sektorin niin kuin tilanne koko läntissä kansantalouksessa suhteellisen huono, veronmaksajien vähentyessä, ikääntymisen seurauksena ja niin edelleen, niin meidän pitäisi päästä irti sellaisesta ajatuksesta nimeltä palvelufetisismi. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että me lähtökohtaisesti ajatellaan, että aina kun palvelua tarjotaan, niin se on hyvä kaikille. Palvelu on rajaton hyödyke, jos se tarjotaan ilmatteeksi, käy niin kuin Englannissa, kun mä kohta kuvaan teille. Tilanne on katastrofaalinen suorastaan, ja Englannin ministeriön asiantuntijat, joiden kanssa tehtiin työtä 2010-2014, niin eivät olleet kovin iloisia siitä, että me kerättiin tämä aineisto Englannista ja väittivät, että se on huonoa englantia. Totesin vaan, että no, erikoista on sitten, että teidän kaikki kallupikki on huonoja Englannissa, kun se on sen saman organisaation keräämä tämä aineisto, mikä tekee kaikki Englannin kallupit. Eli se vaan kuvaa sitä, miten halutaan vastustaa tiettyjä asioita. Ja mä sanoin, että me ollaan nyt kynnyksellä myös Suomi. Me tullaan jälkijunassa Englannin suhteen tässä suhteen, että pystytäänkö me pitämään tämä järjestelmä pystyssä vai ei. Mutta valinta on vaikeaa, viehitys ja maine ei aina riitä. Sanotaanko nyt näin keskimääräisesti, että me keskimäärin ihmiset valitsevat se, mikä näyttää hyvältä, on mukavaa, miellyttävää ja toimii nopeasti ja minä sain nyt avun heti. Mutta monissa tilanteissa saattaisi olla parempaa, ettei saisi yhtään mitään, vaan joutuisi odottaa. Ja me tiedetään varsin hyviä THL:n asiantuntijat vielä paremmin, että kun jononpurkua tehdään, niin sinnehän voi olla niin, että sinne ei jää ketään jonoa, kun oikein tarkkaan puretaan. Että siellä on väärät ihmisetkin joskus jonoissa. No joo, sitten tästä terveysbudjetista. Eli nyt terveysbudjettiajatushan tulee käytännössä sosiaalipuolelta. Eli sosiaalipuolellahan on tehty hyvin pitkään tämän tyyppistä henkilökohtaista budjetointia aina, niin se Englannissa aina 80-luvulta lähtien alkaen. Ja se on johtunut siitä, että siellä on yritetty estää syrjäytymistä sillä, että ihmiset saavat itse omaa elämään tiettyä hallittavuutta.
Ja tämä onkin itse asiassa kaikista suurin hyöty, mitä toistaiseksi on löydetty näistä tai henkilökohtaisista budjeteista. Ne eivät suoranaisesti ole yhteydessä mihinkään lääketieteellisesti tai terveystieteellisesti osoitettavaan niin kuin terveyden hyödyn lisääntymiseen, mutta ne merkittävästi lisäävät kyllä ihmisten elämänlaatua ja hallintaa, koska psykologiset tutkimukset osoittavat se ihan yksiselitteisesti se, että jos ihminen voi kontrolloida ja hallita omaa elämäänsä, hän voi paremmin kuin tapauksessa, että ei voi. Joten esimerkiksi mielenterveyskuntoutujien kohdalla ja mielenterveyspotilaiden osalla on löydetty selvää näyttöä siitä, että tämän tyyppinen valinnanvapauskeskustelu tai tämmöistä valinnanvapauden ja terveysbudjettien käyttäminen on hyödyllistä. Tätä kannattaa tietysti meilläkin miettiä, kun ajattelee, että minkälaisessa maassa me asutaan ja minkälaiset meidän sairastavuusluvut ja ketkä täällä sairastaa ja mitä. Enkä viittaa nyt vaan tiettyyn esimerkiksi alkoholikäyttäytymiseen tai tämän tyyppisen tai psyykkisiin sairauksiin. Koska niissäkin pitää tässä se perun yrkkysääntö on tietysti, että nämähän vaihtelevat aina sitten sen mukaan, kuinka vakavasta tilanteesta on kyse. Meidän ongelma tässä maassa on se, että me ajatellaan mustavalkoisesti ja me kuvitellaan, että aina kun tuodaan uusi uudistus, niin ei se toimi. Mutta se on tietysti länsimaisen ajattelun just, että hyvä ajatus, mutta ei toimi meillä, kun meidän pitäisi lähtökohtaisesti ajatella, että entäs siinä on jotain sellaista, mitä voi yhdistää johonkin muuhun. Entäs jos sitä hyödynnetään ne parhaat palat siellä, missä sitä voi hyödyntää, ja silloin saadaan hyötyä myös kokonaisvaltaisesti koko kansakunnalle, kun tiedetään, että niukat resurssit meillä kuitenkin täällä on. Me ei voida enää kaikille tarjota kaikkea, varsinkaan kun ne kaikki ei ole koskaan käyttänyt sitä kaikkea. Eli tässäkin on nyt opittu sitten vaan 30 vuoden aikana kantapään kautta oikeastaan ja vähän tutkimusta toivon mukaan hyödyntäen se ihan kaikissa Euroopan maissakin. No oikeudenmukaisuus lisääntyy. Joo, kyllä se lisääntyy niille, jotka osaa käyttää sitä terveysbudjettia. Nyt tullaan siihen tähän tiedolliseen kuvioon. Minä olen nähty esimerkiksi tässä Englannin ja Suomen välissä aineistossa kyllä aika dramaattisesti sellainen asia, että kun suomalaiset on keskimääräisesti paremmin koulutettua kansaa niin kuin englantilaiset, ja me ollaan myös homogeenisempaa, heillähän on paljon enemmän maahanmuuttajia ja monikansallisia, he ovat hyvin monikansallisia, niin saattavat hyvin todeta, että julkinen sektori on kyllä erittäin hyvä palvelujen tuottaja. Mutta Englannissa lähtee meidän aineiston mukaan selvästi se, että niin kauan kuin se pysyy englantilaisena, kaikki muu voi lähteä ulos tästä maasta. Eli se rasismin määrä on ihan mittava. Meillä on siis 1600 avointa vastausta, jossa kansalaiset kertovat aivan avoimesti, että tämä maa ei voi kestää enää sitä, että kaikki saa ilmaiseksi, jotka tulee tänne tämän palveluun. Mä näytän teille kohta, mikä mahdollisesti on johtanut nyt sitten ja mitä tästä seuraa sitten tästä ajattelusta. Huomioikaa nyt. Meidän on oltava hyvin tarkkana myös tässä suhteessa itse Suomessa, koska meillähän on nyt tämä tilanne tällä tavalla realisoitumassa, koska maahanmuuttajien määrä lisääntyy. Meidän täytyy miettiä hyvin tarkkaan, että miten me suhtaudutaan myös tähän ryhmään. Eli meidän pitää miettiä, että minkälaisia ehtoja me asetamme sille. Että ei niin, että Englannissa esimerkiksi ei ole mitään sanktioita, jos ei ilmoittaudu vastaanotolle, että ei tule mitään maksuja, vaan kaikki on ilmaista. Ja sillä on suora yhteys siihen, että laatu laskee, koska ei pystytä enää tarjoamaan millään sitä määrää, mitä kulutetaan ja mikä jää käyttämättä. Eli jonkunlaista ohjaustahan siinä tietenkin tarvitaan. Kokonaiskustannusten lasku. No, väärinkäytettynähän budjetti nostaa kustannuksia. Mä oon laittanut tähän nyt muutamia viittauksia meidän tutkimusryhmästä Pauline Allen, joka on siis London School of American Tropical Medicine Heightsinissa, niin johtaa tätä palveluyksikköä, niin hän muun muassa katsoi kollegoiden kanssa 11 OECD-maan osalta, että mitä nämä terveysbudjetit nyt sitten oikeastaan ovat tuottaneet ja kuinka ne ovat toimineet. Ja jos nyt vähän yleistän, kun tässä on aikaa vähän, niin yksinkertainen viisaus on se, että mitä vähemmän on ohjausta, niin sitä suuremmin se varjoi se hyöty. Eli tarkoittaa sitä, että joissakin tilanteissa ihminen saattaa käyttää, kun sitä ei millään tavalla rajoitettu sitä käyttöä, niin sen terveysbudjettinsa hierontaan, kun hänen pitäisi vaikkapa käydä nyt sitten fysioterapeutilla. Ja kun hieronta tuntuu niin mukavalta, niin kyllähän sillä paikkaansa voi vähän korjauttaa niin sanotusti hetkellisesti, niin kuin ymmärrätte, että hyvän on saa. Eli ihmisellä ei riitä se tietämys välttämättä käyttää, että varmasti terveysbudjettien osaltakin olisi järkevää, että olisi joku, jota konsultoisi silloin, kun on se mahdollisuus, ja vähennettäisiin tietysti sitten sitä varsinaista palvelutuottajien käyttöä tai ammattilaisten käyttöä tämän terveysbudjetin niin kuin konsultaatiomahdollisuuden kautta, vaikkapa nyt sitten internetin tai jonkun muun välineen kautta. No,
väite siitä, että tämmöinen korjaisi järjestelmää, kun tämä korjaa järjestelmähän tarkoittaa tietenkin sitä, että kun meidän pitäisi nyt löytää niitä vaihtoehtoisia ratkaisuja näiden palvelujen tuottamiseen, kun julkisen varas ei voida mennä, yksityinen ei voi yksin tätä palvelua tuottaa, ja ylipäätänsä nämä kumpikaan sektori ei pysty sitä tuottamaan, koska ne kilpailee nyt sitten niistä ammattilaisista ja palvelualan ihmisistä, joita on myös niukka resurssi. Ja te tiedätte sitten, että mitä siitä seuraa, kun ne rupeaa kilpailemaan keskenään, että miten se jakaa sitten myöskin tämmöisen yhteiskunnan aika nopeasti. Meitä on 5 miljoonainen kansa ja monissa ammattiryhmissä niin yli 50, saattaa jopa yli 60% tällä hetkistä palveluammattilaisista yksityisellä sektorilla pienistä tuottajista on hyvinkin paljon Pirkanmaa, Turku, Tampere sektorilla. Kaikki muu on sitten aika vähäistä, eli siihen kun isot yhtiöt tulevat ja ostavat ne, niin käytännössä se keskittyy se palvelu se tiettyihin paikkoihin. Että kyllä tästä niin kuin balanssoivia voimia tarvitaan koko ajan ja tämä tarkoittaa silloin, että tämmöinen yksittäinen asia ei sinänsä korjaa. Se ei korjaa myöskään siksi, että kansalainen ei terveysbudjetillaan paljonkaan pysty vaikuttamaan sen koko järjestelmän niin kuin jäsentämiseen niin kuin esimerkiksi niin kuin poliittisella tasolla. Mutta niin kuin mä sanoin, niin aina kannattaa kokeilla. Eli niin kuin sanoin, niin tämä on yksi itse tuotettu myytti, tarina, jota me rakennamme, tämä palvelunlaadun ero. Se johtuu siitä, että useimmissa tapauksissa me arvioimme vain koettua palvelunlaatua. Mehän emme monissakaan tilanteissa edes tiedä, mitä meillä on tehty, jos me olemme vakavasti sairaata tai jossakin onnettomuudessa, mutta tietysti syntyy niin kuin sellainen käsitys, että joku on aina parempaa jossakin. Sitten toinen asia, muistakaa tämä, että esimerkiksi suomalaisessa yhteiskunnassa meillä on ollut aina perinteisesti julkinen sektori suurempi kuin yksityinen, joten aina todastollinen todennäköisyys sille, että minulle sattuu huono tuuri jossakin asiakaspalvelutapahtumassa julkisella sektorilla on suurempi kuin se, että se tapahtuu yksityisellä sektorilla. Kohta 2. Julkinen sektori on aina niin sanotussa kultakala-ongelmassa, eli että aina kun tapahtuu julkisella jotain, niin se on päivälehdissä. Eli se on aika lailla läpinäkyvämpää siinä mielessä, ja se tulee kuultavaksi ja kuuluu kansalle heti, jos jotain tapahtuu. Yksityisen sektorin kannalla pitää olla, hoitaa asioita pieteetillä, koska se johtaa sit oikeudellisiin tai muihin toimenpiteisiin, jos se henki löytyy liiaksi se asia. Ja todellisuudessa mä voin sanoa nyt 30 vuoden kokemuksella, että molemmilta sektoreilta löytyy hyvää ja huonoa. Eli tämä ei ole sektorikysymys, niin kuin me usein kuvitellaan, ja tämä on sinänsä huolestuttavaa, että kun me kuvitellaan näin, niin se johtaa kuitenkin siihen, että siitä tulee sektorikysymys. Jos mä nyt sanon tämän suomeksi, tämän saman asian, että kun me luomme itsessämme mielen, että Veikko on hyvä ja Liisa on huono, tai Liisa on hyvä ja Veikko on hyvä, niin sitten kun me ruvetaan rakentamaan tätä tarinaa tästä, niin kyllähän me kohta rupeamme ajattelemaan sen mukaisesti ja hahmottamaan maailman sen pohjalta, ja sen jälkeen me ajattelimme, että no kyllähän tämä sellaista oli, kun mulla oli kerrottukin. Ja nyt tämä ei, me ylipäätään monissa tilanteissa pystytty niin kuin vastaamaan näihin kysymyksiin kovin helposti. No sitten mä jo tuosta mainitsinkin, että 60 vuotta, miksi 60 vuotta? No sen takia, kun on koko elämänsä ollut yhdessä yhteiskunnassa, ne on oppinut tietyllä tavalla jäsentäänsä ja ne on käyttänyt tiettyjä palveluja, ja sitten niillä on kerrottu niistä palveluista tiettyjä asioita ja niin poispäin. Ja kun vähemmän on isoja hyviä tarinoita ja enemmän on huonoja tarinoita, niin sehän riittää sitten yleistyksiin ja lehdistö päälle, niin siinä kaikki. Meillähän 2006, kun me kysyttiin tätä asiaa, niin 70% suomalaisista oli sitä mieltä, että julkisen sektorin palvelusta annettu kuva, lehdistön antama kielteinen kuva on oikea, joka kertoo minusta aika paljon siitä, että mihin me itse uskomme. Silloin kun mä tein väitöskirjaa, niin hulluinta oli, että julkisella sektorilla työskenteleväkin uskovat jopa siihen, että yksityisen terveydenhuoltopalvelu on parempaa. No mikä tämä teorian pointti on nyt se, että nyt on pystytty, kai pikkuhiljaa me on pystytty osoittamaan se, että ne, jotka työskentelee molemmilla sektoreilla tai ovat työskennelleet, ne ei näe niin suurta eroa palvelujen välissä kuin ne, jotka ovat työskennelleet jommalla kummalla. Eli tässähän tulee nimenomaan, että se kokemus voittaa, suora kokemus voittaa epäsuoran kokemuksen, joka on teorian peruslähtökohta mulla tässä ajattelussa. Eli jos ei sulla ole mitään kokemuksia, niin millä sä väität mitään toisesta, muuta kuin ennakkoluuloilla. Ja sehän tätä vahvasti silloin ohjaa tässä ajattelussa. Ja muistakaa nyt, mä haluan sanoa, että muistakaa, että minä en ole minkään puolella muuta kuin ihmisen puolella. Eli mua ei kiinnosta sinänsä, että kuka nämä palvelut tuottaa. Mieluiten haluaisin nähdä, että ihmiset tuottaa niitä palveluja itse itselleen, mikä tulee todennäköisesti olenkin hyvin jollain tavalla toteutuva kuva. Eli järjestävät itselleen niitä tavalla tai toisella, yhteisöllisesti tai muutoin.
kerron siitäkin hetken päästä. Eli nyt tämä 10/90 ongelmahan viittaa tietysti siihen, että jos meillä on 10%, joka käyttää 90% vaikka terveyskeskuksen palveluista, niin tätä on nyt hoettu sitten, ties kuinka kauan, minä jaksa enää muistaakaan, täällä varmaan THL-väki tietää tämän paremmin, mutta se on pitkään kerrottu tarina siitä, että meillä on tämmöinen ongelma. No mitä sille ongelmalle on sitten tehty, niin se on sitten toinen juttu, eli kysehän on siitä, että se 10% on henkilöitä, jotka on väärässä paikassa hoidossa, ja he ovat sellaisia, joita pitäisi hoitaa jossain muualla kuin terveyskeskuksessa, joiden meidän pitäisi rakentaa semmoisia palvelumuotoja tai tuottaa palvelut sillä tavalla, että he saavat se, että se vastasi heidän tarpeisiinsa ihan aidosti. Eli se olisi niin kuin responsiivisuutta, niin kuin sanotaan. Tässä on pitkälle myös siitä, että jos me otetaan ihan julkisen ja yksityisen kautta, eli kaksinapaisesti, että meillä on kaksi palvelutuottajaa, jotka siis tuottaa palveluja meille, joita meidän pitäisi käyttää, niin sehän ei välttämättä ollenkaan kohtaa tätä ryhmää, vaan näiden ryhmien kanssa pitäisi tehdä jotain sellaista yhteisöperustaista toimintaa, joita esimerkiksi Yhdysvalloissa, kun ne 2006 luennomassa Health Policy Centerissä Atlantassa, niin se oli 40 yhteisöperusteista terveyshanketta meneillään siitä syystä, että mustat ei osaa laittaa ruokaa. Eli siis lähdettiin niin kuin siitä liikkeelle, että sun on pakko rakentaa se sitten se maailma tätä kautta sen sijaan, että sä yrität sitä palvelua tuottaa jotenkin näiden perinteisten kanavien kautta. Ja miksi tämä on ongelma sitten laajemmin, niin se on tietenkin se, että tämä on oikeudenmukaisuuskysymys, koska meidän verokuorma ei sittenkaan välttämättä kaikkien mielestä ole enää kivaa jonkun vaiheen jälkeen. Meillähän suomalaiset oli hirveän solidaarisia jopa ylimmässä tuloluokassa 2006, johon he sanoivat ja sanovat edelleenkin, että he haluaisivat edelleenkin julkisen sektorin olevan voimissa ja pystyvän hoitaa nämä kansalaiset, koska lähtökohtaisesti he sitä, jos ei niin tapahdu, niin tapahtuu kumminkin sellaista eri arvoistumista, mitä me nähdään muualla maailmassa. Tässä suhteessa niitä asioita pitäisi tietysti miettiä vähän siltä osinkin, että onko joku yhteisöllisyys, egalitarismi esimerkiksi se ratkaisu, jolla näitä voisi asioita viedä eteenpäin. Mä olen joskus viitsailut, että mä en oikein mitään saanut tieteessä aikaiseksi, mutta tämmöinen yhden asian ainakin sain, että totta, kun mä 2002 puhuin siitä, kun valitettiin terveyskeskuslääkäripula, niin mä sitä pistäkäs terveyskeskus pyörille, niin siitä meni 8 vuotta, kun sitä on ruvettu tekemään. Nyt oli jo 4, varmaan 6 vuotta tehty tuolla Itä-Suomen suunnalla. Ja en tiedä, aikovatko nyt siitä sitten luopua, mutta mun idea oli siinä nimenomaan silloin, kun mä esitin sen, että ne terveyskeskukset, kun menisi tuonne maaseudulle, niin iäkkäätkin ihmiset, jotka tulee yksinäisyyden tällaisia terveyskeskukseen, niin unohtaisivat sen, kun voisivat vähän tanssahdella tai tehdä jotain muutakin yhdessä ja seurustella löytäisivät toisensa, kun ei tahdo rappu käytävässäkään löytää, mutta sitten kun ne viedään johonkin palvelutapahtumaan niin kuin kunnan puolesta, niin siellä ne kyllä keskustelevat keskenään. Eli se kuvastaa tätä suomalaista kulttuuriakin tietyllä tavalla, että me voitaisiin vähän yrittää tämmöistä yhteisöllistä maailmaa saada aikaiseksi, niin päästäisiin vähän eteenpäin. No sitten tämä on aika mielenkiintoinen asia. Me ollaan pieni maa, ja nyt kun meillä on tämä sote-uudistus tulossa, niin mehän halutaan jotenkin tämän kilpailun kautta nyt tätä jäsentää. Mä en ihan ole varma, että onko tässä nyt tolkkua. Nimittäin meillähän on siis kolme, niin kuin tiedätte, kolmas sektori, yksityinen ja julkinen, ikään kuin nyt sitten ne, joiden kautta tämä asia pitäisi hoitaa. Ja nekö pitäisi nyt kilpailla keskenään, kilpailla mistä ja missä? Jos me mennään haja-asutusseudulla, eihän sillä ole edes toimijoita. Siellä on monikansallisia yhtiöitä, tai joilla on sitten pieniä toimijoita tavallaan takana. Ja tämähän oli se ongelma, että Englannissa, kun pitkään väitettiin, että Englannissa oli yksityistämistä, niin oli NHS:n eli National Health Service sairaaloissahan toimii jo taseyksikkö pohjaisesti monikansallisten yhtiöiden niin kuin ikään kuin yrityksiä. Eli ne olivat jo kumminkin siellä sisällä, mutta sitä ei haluttu tunnustaa niin kuin todeksi. Ja sitä pitkitettiin. Ja jos me pitkitämme sitä, että joku ei ole tapahtunut, niin siitä voi olla haittaa kaikille. Että siihen pitäisi jollain tavalla pyrkiä puuttumaan hyvissä ajoin. Eli mä todennan, että tämmöinen ideologinen hegemonia on kyllä kauhean vaarallista tämän kaltaisella kentällä, jossa puhutaan nyt ihmisten palveluista ja kuka ne tuottaa. Että se ei yleensä johda hyvään, koska tämän vertailun tekeminen on, voin sanoa kokemuksesta, on äärimmäisen vaikeaa. Eli meillä on mitään suoranaisia mahdollisuuksia sanoa, että mikä on parempi. Mä annan esimerkin tästä. Hyvin yksinkertainen. Pyysin aikoinaan täällä Helsingin seudulla eräästä terveyskeskuslääkäriä, joka oli harrastanut vähän tutkimustakin, niin selvittään, että otapa nyt otanta sinun näistä potilaista, että vaikka 40, mistä ne tulee. No etäisyys oli 40, se 150 metriä osoitteen mukaan. Ja sitten siitä meni noin 4-5 kilometriä, tulee toinen
terveyskeskus. Ja sitten katsottiin lääkäreiden vastaanottoaikaa, niin tässä hänen terveyskeskuksessa, niin se vastaanottoaika veny yli 30 minuuttiin, toisessa oli 15 minuuttia. Ja sitten joku sanoi, että kyllä siellä on tehottomia lääkäreitä, niinpä niin. Toisessa oli tulotaso ihmisillä yli 80 000, toisessa 40 vuositasolla, joka ohjaa väistämättä sitä potilasta. Eli tässä pyytämään tältä terveyskeskukselta pyytämään kuvan siitä terveyskeskusta, niin siinä terveyskeskussa, missä hän työskenteli, niin oli paljon maahanmuuttajia, joita piti käyttää tulkkia. Että ei siinä nyt siitä ollut kyse, että lääkärit surffailisi netissä, vaan kyse oli siitä, että yksittäisen potilaan se asian selvittää on huomattavasti vaikeampaa kuin se, että siinä toisessa oli käytössä yksityinen terveydenhuolto, siellä oli työterveyshuolto ja sitten sinne todennäköisesti tuli vain flunssapotilaat. Koska tässä ensimmäisessähän oli vain kyse siitä, että sinne ei päässyt muuta kuin ne, jotka oli, alta nämä kaksi muuta vaihtoehtoa, oli suljettu pois. Eli nyt kun se sanoit, että kumpiko näistä on tehokkaampi ja kumpi vaikuttavampi, niin tiedätte heti vastauksen noin lonkalta, niin onnittelen. Nimittäin ei ole ihan helppoa lähteä vertailemaan näitä, joten suhteellisen varovainen pitää olla. No tässä on nyt muutama asia, kun aikaa on vähän, mutta haluan teidän kanssa sitä jakaa. Kuitenkin, että mä oon punaisella nostanut muutamia asioita tässä esille. On minusta aika huolestuttavaa, että tässä on kysytty siis tässä meidän aineistossa, joka on kokonaisaineoseltaan 3976, josta sitten on jäänyt tämä N tämmöiseksi kuin 1884, koska tässä on otettu vain ne, jotka työskentelee sekä joko julkisella, yksityisellä tai kolmannella sektorilla, siis Suomessa ja Englannissa. Ja me haluttiin tietää, että mitä ne kannattaa, minkälaisia palveluja nyt ne haluaisi niin kuin jatkossa niin kuin järjestettävää terveydenhuollossa, tai miten ne pitäisi järjestää. Tämä Englannin luku täällä 60,8 on aika erikoinen. Eli siis julkisen sektorin työntekijöistä Englannissa, koska tämä meidän otoshan on siis 2000, joka on täysin yleistettävissä koko englantilaisiin, tarkoittaa siis käytännössä sitä, että kaikki julkisen sektorin, 60% näistä, yli 60% näistä julkisen sektorin työntekijöistä haluaisi yksityistä NHS. Tämähän on hyvin dramaattinen tulos. Tähän voi olla kyllä selityksenä, että ei tästä nyt pidä innostua liikaa. Tähän voi selityksenä olla toki se, että nämä on kaikki yläluokkalaisia virkamiehiä, kun on vielä katsottu sitä, että niillä on täppiä ostaa sitten niin sanotusti yksityiseltäkin, kun hätä tulee sitä palvelua. Todennäköisesti ne on hyvä tulos ja veikkaanpa niin. Englannissa ja Suomessa kymminkin keskiansiot olivat samaa luokkaa, eli 3 000 luokkaa 2014, että sen takia tämä meillä kävi vähän tuuri siinä suhteessa. Mutta onhan tämä nyt aika dramaattista, jos ei katsottu Suomeen, niin siellä 2,1% meidän julkisen sektorin työntekijöistä ovat tätä mieltä. Että onhan tämä aika valtava ero. No, sitten tässä on monia muitakin selityksiä tietysti sille, että jos katsotaan sitten, että minkä takia täällä on Suomi kannattaa näin paljon julkista ja yksityistä, niin se on luonnollisesti tietysti yksi selitys voi olla se, että meillä on aika vahva ollut tämä yksityisen työterveyshuollon perinne, joka on sekä julkista että yksityistä. Sitten toinen juttu on tässä, että vastaajista kyllä se jakautuu niin, että nuoret ja vanhukset kyllä mieluummin pitävät julkisesta sektorista niin kuin ratkaisevana palvelujen tuottajana kuin sekä että. Mutta olisi luullut kyllä, että Englannissa olisi ollut tähän intoa, tässä suhteessa, kun se kuitenkin jää näin pieneksi, johtuen siitä, että heillä on kuitenkin pitkä, paljon pitempi tämmöinen kolmannen sektorin esimerkiksi myös historiaa, eli paljon vapaaehtoisorganisaatioita. No mitä tämä nyt tarkoittaa sitten? Tämä tarkoittaa siitä, että kun me tiedetään, miten kun tehdään vertailua maiden välillä, niin aina kannattaa valita mieluummin 2 kuin 20, jos haluaa todella sitä kunnolla. Mehän pitää tietää, mitä Englannissa on tapahtunut. Ja silloin, jos Englannissa on tapahtunut niin, että he ovat toistamiseen kieltäneet esimerkiksi NHS:n huonot palvelulaatutulokset tai väittäneet sitä, että heillä on maailman paras terveydenhuoltojärjestelmä ja ajaneet sen tilanteeseen, jossa väki rupeaa turhautumaan, niin tämä voi olla merkki siitä, että nämä vastaajat ovat turhautuneet yksinkertaisesti siitä, että se julkinen järjestelmä ei pysty reagoimaan siihen kansalaisten tarpeeseen niin kuin on luvattu. Ja minusta tämän kaltainen kehitys on tietysti Suomessa olisi kauhean kamalaa, koska tämähän johtaa sitten aika suuriin ongelmiin pidemmälle päälle. Että parempi olisi mieluummin sitten mietitä kyllä tämä julkisen ja yksityisen yhteistyötä tässä maassa, johonka selvästi voi näyttää olevan myös kansalaisilla halukkuutta. Sen sijaan, että me nyt laitetaan kaikki kilpailemaan keskenään ikään kuin, ja josta seuraa sitten taas ihan toisenlaisia hallinnollisia ja muita ongelmia ja haasteita. Ja tästä syystähän osittain tämä meidän sote-uudistus on nyt viivästynyt, kun ei oikein tiedetä, kenelle se valta on. Tässä nyt mä taisin työntää jotain muuta tuosta. Joo, eli aika kuluu.
Mä otan nyt yhden kysymyksen vaan, ja mä otin tarkoitushakuisesti. Me siis kysytty vanhusten kohdalta sellaisia kysymyksiä, muun muassa, että pitäisikö vanhukset jättää oman onnensa nojaa. Englantilaiset sanoivat, että tämmöistä ei saa kysyä. Me kysyttiin, ja ihan mielenkiintoisia vastauksia tuli. Kuinka vanhukset haluaisi hoitaa itsensä vakuutuksilla Suomessa? Oli esimerkiksi ihan valtavan suuri osa 50-vuotiaista, niin lähes 50% oli sitä mieltä, että pitäisi hoitaa itseään terveysvakuutuksilla. Tästä mä oon kyllä kohtuullisen huolissani. He voivat ajatella, että se on positiivista, että he kantaa niin kuin kortensa kekoon sillä, että he maksaa sitten yksityistä vakuutusta ja käyttää sitä palvelua yksityisellä, niin julkiselle jää sitten ne, jotka siellä että julkiselle pääsee muut, joilla ei ole varaa siihen vakuutukseen. Mutta tässä unohdetaan yksi sellainen juttu, että resurssi liikkuu sinne, missä on kysyntä. Eli nythän meillä on tällä hetkellä tässä valtakunnassa menossa valtava kilpailu työvoimasta, ja sitä kilpailua tehdään niin, että ammattilaisia kilvan haetaan eri organisaatioja, nuoria houkutellaan semmoisiin tehtäviin, missä on kaikki mahdolliset edut ja kaiken maailman joustavuutta, niin että on 2 päivää töissä, 3 viikkoa Havaijilla ja kaikki muuta mahdollista. Mitä tahansa löytyy, uskokaa tai jälkää. Siis tämä markkinat on nyt sen kaltaiset. Ja tämähän johtaa siihen silloin, että niissä tilanteissa, joissa tarvittaisiin sinne julkiselle sektorille sitä palvelua, ei sitä välttämättä saakkaa. Kun meidän tutkimusryhmä oli 2010-luvun alkupuolella esimerkiksi käymässä Brasiliassa, niin kyllähän se oli aika surullista katsoa sitä tilannetta, että rahaa kyllä löytyy niin kuin plastiikkakirurgiaa ja sitäkin on vielä laissa niin jotenkin ohjattu niin, että nenänsä saa korjauttaa, mutta mammografiasta pitää maksaa. Eli siis tavallaan niin kuin se arvojen inversio voi mennä myös sinne päin, jossa nyt Minna-Liisa viittasi tässä tähän kuluttajanäkökulmaan, että sitten sillä kuluttumisella hankitaan ihan mitä tahansa terveyttä ja miten vaan ja kuinka paljon. Että parempi se on nyt, että käydään siellä kuntosalilla, kun harkitaan sitten sitä leikkausta. Eli tässä mä otan vain tämän esimerkin sen takia yhdestä kysymyksestä. Eli tässähän kysyttiin, niin tässä kysyttiin tuota kysymystä, että kuinka paljon perheiden ja lähtemitäs ottaa vastuuta tulevaisuudessa. Ja tässä on aika mielenkiintoista se, että 20-34-vuotiaiden joukossa Englannissa 44% on sitä mieltä, että perheiden ja läheisten pitäisi ottaa vastuuta. Hei, hyvät ihmiset, tämä ei ole toivotonta ainakaan englantilaisilla, jos näin moni on näin halukas ottaa vastuuta siis vanhemmista, eikö vaan? Aina me sanotaan, että nuoret ei ole kiinnostunut tästä, mutta tähän lupaa hyvää, jos näin olisi. Suomella ei ole kyllä ihan sama luku, että niin kuin katsotte, siellä on 9,3, että tämä ei nyt oikein näytä siltä osin kauhean lohdulliselta, mutta huomatkaa, että taas sitten 6,5+. Niin täällä oli muitakin kysymyksiä, että kuinka monen, pitäisikö vanhusten pitää enemmän huolta omasta itsestään ja hoidostaan, niin täällä yli 50 ja 60 joukossa nämä prosentit on todella korkeita, että meillä on hirveän palveutunutta nyt kyllä tämä ikääntynyt väki, että ne haluaa päästä jatkoajalle niin kuin Aira Samulinkin. Että siis se kuntoilu on niin kuin varmaan tässä lyönyt läpi itsensä kyllä ihan täysin. Eli nyt jos katsotaan, kyllähän tämä jakaantuu sitten myös, että täysin eri mieltä ovat niitä. Eli tässä me voidaan nähdä myös kahdenlaista kansalaista myös palvelun käyttäjänä. Eli niitä, joita aktiivisia, passiivisia siis. Toisin sanoen ottavat ikään kuin sen potilasroolin. Olen maksanut koko elämäni veroja, joten minulla on oikeus saada kaikki mahdolliset palvelut. Eli ne on tässä täysin eri mieltä joukossa. Ja sitten on tämä toinen joukko, joka ei ajattele sitä sen kautta, vaan pikemminkin ajattelee niin, että minulla on itselläni todellakin vastuu omasta terveydestäni. Ja tuossa oli vähän kirjallisuutta. Ja oliko mulla vielä aikaa vai ei? Tai menikö se, mulla olisi silmälasit päin. No niin, mielellään ei. No se kuulostaa oikein hyvältä. Mä lopetankin sitten tähän, että kiitos ja matka jakuu. Toivottavasti ihan ohutta yläpilveä. No. Ole hyvä ja jää vielä hetkeksi, jos tulee kysymyksiä. Tosiaan tarkoituskin oli sanoa, että jos tässä voit, jätetään aikaa hetki kysymyksille. Tässä oli mielenkiintoisia teemoja ja aiheita, että uskoisin, että käsiä saattaa nousta. Nyt on tilaisuus muutamalle kysymykselle. Olkaa hyvä. Joo, Sari, ole hyvä. Ja odottakaa aina mikrofonia, että saadaan kysymykset kuulumaan myös tuonne verkkoon. Joo, Sari Jokinen THL:stä, hei.
Sä puhuit siitä, että niinku, valitseeko ihminen oikeita asioita, kun hän valitsee. Niin kuka oikeastaan sen päättää, että mikä on se oikea asia, mikä vaikuttaa siihen ihmisen hyvinvointiin? Että sä vertasit, että käykö hierojalla vai käykö fysioterapiassa. Et mulla tuli mieleen, että jos se hieroja tuo ihmiselle hyvinvointia ja hyvää oloa enemmän kuin se fysioterapia, niin kuka on oikea ihminen niin kuin sanomaan, että hei, toi on väärin? Se on hyvä kysymys. Nyt mä tarkoitinkin sitä, että jos meillä olisi ihan lääketieteellisesti diagnosoitu joku tarve tälle ihmiselle, mutta hän ei vaan tiedosta sitä itse, mutta hän saa itse valita, mihin hän käyttää sitä budjettia, niin meillä on näyttöä siitä, että budjetti on mennyt, mutta hoito tulee sitten kyllä kumminkin esimerkiksi yhteiskunnan piikki, eli sitä on käytetty ikään kuin väärään tarkoitukseen. Ja silloin meidän tarvittaisi olla joku, joka konsultoi siinä vaiheessa, että onkohan tämä nyt viisasta lähteä hieroituttaa itsensä vai onko tässä vakavammasta asiasta kyse. Mutta se ei tarkoita sitä, että me olemme siinä perinteisessä potilaslääkärisuhteessa tai potilashoitajasuhteessa tietenkään, vaan pikemminkin jaetussa suhteessa sitten yhdessä päätetään. Joo, okei, eli se kaatuu sitten joka tapauksessa niin kuin se. Hoito tarvitaan siihen silti päälle, vaikka siihen on käytetty sitä jotain. Joo. Niin, siis siinä on se riski olemassa. Että, ja kuka se sulle tuottaa sitä informaatiota, millä perusteella sä valinnan teet, niin sehän on tässä se olennainen kysymys. Se voi olla läheinen, se voi olla joku muu ja näin poispäin. Kiitos. Vielä tuleeko ajatuksia? Siellä takana on... Mä oon Pia Vähäkangas, Pohjanmaan muutosagentti ja kiitos tästä hyvästä luennosta. Sä voisit tehdä semmoisen maakuntamatkailun ja kertoa nämä samat jutut. Mutta sitä mä ajattelin, että se mitä tulevaisuudessa olisi hirvittävän tärkeä sekä johtamisen että asiakkaan näkökulmasta on tämä moniammatillinen lähestymistapa. Ja se on, mä näen, että se on kyllä haaste niin kuin lainsäätäjälle ja johtamiselle ja sitten asiakkaalle. Ja silloin se nimenomaan kärjistyy siinä valintatilanteissa, että miten asiakas, jolla ja jos ikääntyneen näkökulmasta niin miettii, niin harvoin on vain yksi ongelma, vaan ne on niin kuin toisiinsa liittyneitä ja sidoksissa. Ja silloin eri ammattiryhmät katsoo asiaa aina eri näkökulmasta ja tykkää ja ohjaa ja tukee, että tämmöisen lähestymistapani peräänkuuluttaisin. Joo, jos tähän ihan lyhyesti kommentoin, niin olet täysin oikeassa. Eli nyt tällä hetkellä suuri haaste, josta mä oon todella huolissani, on se, että meillä esimerkiksi terveydenhuollossa organisaatio ohjataan modernin aikakauden menetelmiä. Ja se tarkoittaa sitä, että ne menetelmät tulevat tuolta 100 vuotta taaksepäin. Tarkoittaa, että me yritetään linjaorganisaatiolla tehdä asioita, ja todellisuudessa se, mitä tarvitaan, on ympyrä, joku asiantuntijaorganisaatio, jossa mietitään sitä, mistä lähdetään liikkeelle. Ja on kaksi ihan eri maailmaa. Myös niin, että tämä jälkiteollinen postmoderni maailma on niin, että työntekijät eivät suostu enää raatamaan sillä lailla kuin 100 vuotta sitten. Ja nyt ollaan vaikeuksissa, koska väki ei halua tehdä tätä työtä. Silloin pitäisi keksiä jotain muuta. Ja kyllä tämä moniammatillisuus tulee ihan väistämättä eteen. Monisairaiden määrä lisääntyy. Yksikään ihminen ei pysty raskaan lääkärinäkään niitä kaikkia kombinaatioja olemaan siinä viisas. Kyllä se tarvitsee apua yhtä lailla kuin muukin ammattilaiset tarvitsevat apua määrittäessään sen, mistä lähdetään liikkeelle. Mutta tässä on monia asioita. Siinä on ammatilliset muurit, siinä on poliittiset muurit, siinä on aluepoliittiset muurit, siinä on kaikki tämän tyyppiset tekijät, eli esimerkiksi se, että meidän väestöpohjan suhteutta ja meidän sairaaloiden ja palvelutuottajan määrä on aivan järjettömän suuri. Kaikilla kunnioituksella kaikkia tekijöitä kohtaan kuitenkin. Kiitos. Vielä yksi kysymys voidaan ottaa, jos on kellä kielen päällä. Okei. Kiitetään vielä oikein paljon. Tämä oli hyvin Kiitos. Ajatuksia herättävä. Nämä kysymykset voi tulla vähän jälkikäteen, mutta... Kiitos.